Io ho sentito i forti nel primo. Nimenomaan. Se ne häviät taas kaikki. Mennään sitten katsomaan sitä ruokaa. Mennään täältä. Onko siellä? Mennään katsomaan. Thank you.
suunnista sisällä meillä löytyy. Onko löytynyt jo kaikki suunnistuksen pisteet? 5 kuvaa pitäisi etsiä tästä meidän alueelta. Missähän ne mahtavat olla? Ja se, kun tarvitsee apua tai vinkkiä, niin kun saa tulla kyselemään, että missähän tämä kuva mahtaisi olla, kun se on hyvin. Se on
Gracias.
kaikkea vaikuttaa. Me tullaan pian. Tullaan sen lankerilla.